hommiin. Eräs vihainen lintu kohtaa suurimman haasteensa. Sano ees yksi sun isää siistimpi lintu. Lepinkäinen James, Höyhen Deija, Michael B. Sorsa, Timothy Kalkkunen, Sanoin yksi. Mad Peippo, Tate McRiekko, Alex Earl, Ryan Albatroslin. Paramount Pictures esittää Mä oon nyt kokopäiväinen vanhempi. Se on mun uusi työ. Ai hei, no mitäs? Hyvää yötä vaan maailman parhaalle tyttärelle. Oikeesti? Eikä. Kylläpäs. Ihan mieletöntä. On vai? No Hei siis oota, mä- mun faija mutisee jotain ovella. Tarvitsee jotakin? On puhelimessa. Okei. Ei oo totta, sä kelot rakas iskä. No heti. vanhemmuudesta selviäminen. Älä kerro äidille. On likaista puuhaa. Oho, aika kutsua pommiryhmä. Oh yeah! Te pärjäätte, eikö siellä? Nyt on tilanne päällä! Onks teillä kaikki hyvin siellä? Me tarvitaan uusi vaipa! Mä en tiedä missä vaipat on! Ei! Se on ihan niinku joku suihkuääne! Angry Birds elokuva 3. Missä se on? Eikö Red kieltänyt limun? Oi ei. Onks toi normaali? Mitä se tekee? En mä tiedä! Mitä te teette? Ota se irti musta, Pammi! Soita hätänumeroon! Tai manaajalle! Pian elokuvateattereissa.